Sitten tämä. Armeijassa on ollut yleensä tapana, että sotilaskotiin ei ole asia ennen kuin alokas on tentannut arvomerkit tai osoittanut jotain muuta osaamista, kuten opetellut jonkin marssilaulun sanat. Nythän lähtee niinku iso määrä hupia pois. Niin lähtee, se on mitään järkeä. Porin prikaatissa alokkaat voivat kuitenkin mennä sotilaskotiin jo ensimmäisestä illasta alkaen. No siis mitä? Eikö enää päivystäjälle pidä käydä? Niitä pahvilappuja siellä, kun hän näyttää pahvilappuja, siinä on arvomerkit ja sitten se pitäisi tietää. Niin, sitten pääsee vasta kaffelle. Joo. Ja jos ei tiedä, niin sitten vaan jonon perälle taas. Ja opettelemaan. Minusta tämä on hyvä uudistus. Tällaisella tenttaamisella on helvetinkään järkeä. Tenttaaminen kuuluu suorittaa jossain kokeessa. Ei silloin, kun on pari päivää oltu kasarmilla kahvia tekee mieli. Sitähän ei saa. Ainakaan vanhassa maailmassa ei saanut ennen. Ei ole mitään järkeä tällaisessa. Ei tentata jotain arvomerkkejä. Vai olisiko se siitäkin, että se sotilaskotikin on hieman menettänyt merkityksensä? Kun sinne mentiin kahville ja munkille nykyään. Tämä nykyinen aines varmaan eihän ne syö mitään, vaan smoothieta. Kuuntele nyt meitä. Mitä tekee? Smoothieta, tiedätkö, kato semmoinen. Oi estä. Aikaisemmin oli tärkeää saada pakkipussi hommattua, kun lähdettiin metsäkeikalla. Nyt on tärkeää saada sekoitettu sielläkin on varmaan jotain semmoista spiruliinaa, kato leirillä. Oi nyt te kuulostatte niin vanhoilta. Kuulostatte niin vanhoilta, apua. Te ette tule selviämään tänä päivänä varuskunta astuvat. Miten ne tekee jotain smoothieita? No onpa erikoista. Sota ei voi syttyä ennen kuin Suomen spiruliinavarastot on täytetty. Kyllä juttu on näin. Radio Rockin korporaatio.